Olla menossa. Okei. Okay. Ai se äkkiä tulta. Älä vittu jaksa. Ei, ei helvetti sentä. Oikeesti. Halutaanko me tehdä tätä tällä lailla? Sillä, että meitä petää sitä vartiota tietenkään nyt. Semi. Sano vaan. Mitä? Sano vaan. Sillä, että meitä petää niitä vartioita. Sitä voi klitsata niitä vartioita sille jännästi. Niin, mä joo. Muistaakseni sanoin, että voimme tehdä tämän sillä, että emme tapaa vartioita. Sä menet ja ammut suoraan ne vartijat siitä. Niin mä luulen, että aloitetaan alusta ja voidaan tehdä niin, ettei tapeta vartijoita. Ei vaan mä sanon, että me voidaan tehdä tämän sillä, että me ei tapeta vartijoita. Niin, että vaikka tulee huutomerkki, niin niin, niitä ei tarvi tappaa silti. Sä vaan näytät itse, että ne lopettaa soittamisen. Ne on saatu tämän tehtävän helvetti alta pois. Ei, en mä tunne tämän pelin pukeja. Mä sanoin jo, että mä en tunne yksi puki on, semmonen, että kun se soittaa, sä näyttää, että se lopettaa soittamisen. Otat suojaa, slaka soittaa, näyttää, että se lopettaa soittamisen.